Bakat ovat Kamerunin sademetsissä asuva alkuperäiskansa. Bakat uskoo metsään. Metsä on se, mistä kaikki saadaan. Se on heidän apteekkinsa, se on se, mistä he saa ruokansa, saa mausteensa. Metsä on bakoille kaikki kaikessa. Se antaa kaiken ja sille annetaan kaikki. Tässä maassa on todella paljon luonnonvaroja, mutta ikävää on se, että ne on ulkomaalaisia suuryrityksiä, jotka hyödyntää niitä luonnonvaroja, eikä paikalliset. Tässä on yksi näistä rekoista, jotka kantaa sademetsien puita pois Afrikasta. Tämä on ulkomaalainen suuryritys, joka raivaa sademetsiä, joka on bakojen koti. Ja ehkä järkyttävin asia tässä kaikessa on se, että kun alkuperäiskansoja ajetaan pois heidän omista kodeistaan, eli viidakosta, niin ilman koulutusta ja sosiaaliturvaa he ei pysty sopeutumaan yhteiskuntaan ja saattaa ajatella, että hei, mä muutan paremman toivossa kaupunkiin. Ja kun tullaan tähän kaupunkiin, niin ainoa paikka, mihin heidän perheensä joutuu, on toi slummi mun selän takana.